No niin, hellos! No niin, se olisi terve vaan. Ja meikäläinen täällä vähän kävelee ympäristössä. Noin. Mutta kattokaa. Kattokaa, mitä meikäläinen löysi. Logitech! Logitech! Keyboard! Mutta joo, meikäläisen olisi tarkoitus täällä. Voisi vähän katella, että meikäläinen voisi vähän harjoilla tossa. Näin se lähtee. Näin se harjaus onnistuu. Perhana, kun se lipsahtaa käsistä. Perhana, kun se lipsahtaa. No niin. Pitää varovasti viettää kotiin, ettei tää mene paas. Täällä sitä mennään. Noni. Joo. Keli on just semmonen sopiva keli. Semmonen just semmonen sopiva, ettei oo semmonen kylmä tuuli ja sitten ei oo niinku liukasta. Ja tää on just semmonen pikkunen pakkanen täällä. Mutta joo, tää on kyllä 5/5, että tämmönen löytyy. Kyllä meikäläinen tykkää tästä. 5/5. Noniin. Ei mennyt se peukkukaan. Peukku ei mennyt näkyä siinä, mutta... Joo. Mutta joo, mitähän tässä sitten keksis, kun kotia päin täällä menossa. No niin. Kattokaa miten hienoja kukkia. Kattokaa. On. Perhana, kun olisi meikäläinen muistanut ottaa sen kunnon kameran mukaan, niin että tosta olisi saanut hyvän kuvaa. Tai joo, tuolla on vähän jotain. Meikäläinen ei vitti tonne mennä. Se on ihan yksityisasia, että miksi mä en sinne mene, mutta meikäläinen ei sinne nyt mene. Se on näin. Tai joo, voitais käydä vähän. Joo, nähdään hetken kuluttua. No niin, tämmönen mesta löytyy. Eli, joku tämmönen talo. Ei ole meikäläisen makuun tommonen talo, että... Meikäläisille pitää olla just se kerrostalo, ja siellä se korkealla, kato kun sieltä korkealta näkee hyvin, kun taivas luikauttaa lunta tai jotain semmoista. No joo. Täällä sitä vaan mennään. Mutta joo, mun piti sekin tossa kertoa tossa, että meikäläisellä on se ajastin. Niin, tiedättekö mitä? Ajastimelle tuli tunnit täyteen. Meikäläinen siinä yritti ajastaa aamulla kahvit. Niin fiu, luikahti jotenkin se ajastimenne tikut siitä, mitkä menee sinne pistorasiaan. Mutta ei siitä sen, meikäläinen tossa... Ei sitä sen sitten uutta ajastinta vaan pitäis jo. Mä sitä leivänpahdintakin mietin tossa ja että mä mietin kato, että mistä sen sais sen leivänpahdimen ostettua sitten. Mutta joo. Niin. Mutta joo. Teistä ei varmaan moni tiedä, että kuka sitten täällä asuu, ei
Mitäs videoita täällä kuvataankaan? Mitäs videoita? Täällä on se hydraulic press, näin kato kun sillä mutta niin semmosella pressillä pamauttelee kaikkea, niin kyllä meikäläiselläkin olisi rahaa, niin kyllä meikäläinenkin semmoista touhua harrastaisi, mutta kun ei ole rahaa, niin ei sille, se on näin ja ei siitä sen. Mutta joo. Pysäköinti sallittu. Pysäköinti sallittu vain autopaikan lunastaneille. Mutta joo, olisi hienoa tietää, että mikä näistä sitten on se Hydraulic Press Channel, mutta täällä se kuulemma on. Että joo. Siinä varmaan lukisi jotain, että Hydraulic pressit saattaa varasi rikki, jos niin haluat, mutta joo. Ei kai siinä sen. Joo, meikäläinen voisi lähteä tästä tänne päin sitten. Joo. Tuolla kuuluu jotain pauketta, mutta en mä kyllä usko, että se on se hydraulic press, mutta joo. Eikä siinä. Voisi tästä pikkuhiljaa videoliikkeen kautta luikauttaa kotia. Ja tota niin. Tota noin, mitäs mun pitikään sitten? Ai niin, kotikatua, 2 jaksoa, 5/5. Mulla jäi siinä vielä. Oliko se eilen, kun jäi meikäläiselle viimeiset jaksot katsomatta, että joo. Kato. Mikä se siellä? Tidididididi. Vihannespörssi. Kattokaa, mitkä lasit tuolla mansikalla on päässä. Joo. Mutta niin siitä sen pyöräilijöiden ruokaa tulee sieltäkin meikäläisen talouteen. Meikäläisen talouteen luikahtaa sieltäkin vaan pyöräilijöiden ruokaa sieltä vihannespörssistä. Mutta ei kai tässä sitten meikäläinen luikauttaa tästä kotia päin ja näppäimistö on 5/5. No niin, se tippu. No niin, nyt se tippu. No. Eikä siitä sen, kyllä meikäläinenkin pystyy hermot pitämään kurissa, jos tämmösiä tippumisia tapahtuu, mutta eikä siitä sitten sen ja voitais mennä tästä näin. Tai ei ehkä mennä tosta. Mutta joo. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä. No niin. No niin, se meni siinä.